Mä oon eri kuvausmenetelmien kautta oppinut ymmärtää valokuvaa ja valokuvaamista paljon enemmän. Ihan myös mitä se olisi duunina. Mä kehityn joka päivä, koska mä saan välittömän palautteen kaikessa siitä, mitä mä teen. Tosi mahtavaa, että meillä on kalusto, millä pystyy tekemään vaikka pitkä elokuva ja alusta ihan loppuun asti. Me tultiin tänne mun kihlatun kanssa opiskelemaan ja toi Solu on meidän ensimmäinen yhteinen asunto. Opintovuoden jälkeen mä pääsin tänne opettajaksi. The trip to Cambridge is the highlight of the year. I'm really looking forward to it. Täältä on hyvät kulkuyhteydet ja kotiin on helppo matkustaa. Koska koulu on keskustassa, kaikki on lähellä.